Nythän täällä Facebookissa käydään tämmöistä mielenkiintoista keskustelua nyt sitten tästä dyykkauksesta ja dyykkauspaikoista lähinnä. Täällä on iso pino ihmisiä keskustelemassa, että mikä oikein on ja niiden salaisuuksista ja vaikka sun mistä, että niin eihän siinä mitään. Joo, oikein mukavaa keskiviikkoa. Kello keskiviikko, 19. päivä on tänään ja tosiaan kaasti. Chilla lailla, ei oikeastaan mitään kummasta tässä. Päiväkahveit ajattelin lurauttaa. Mulla on nyt tossa aamulla keitin pannullisen ja kuppi tuli vaan juotua. Ja nyt sitten vedetään tosta, nyt sitten laitetaan menemään masaradio sinne uuniin, niin kuin huomataan siellä se masaradio käristyy parhaillaan. Joo, ja sitten siinä on meille vähän sitten vielä yksi munkki tollanen ja kävin tuossa äskettäin itse asiassa dyykkaamassa, mutta mitään ei löytynyt. Ihan oli tyhjää täynnä kyllä, että aika huono. Mä en siis yhtään mitään. Tai oishan niitä ollut, jos haluaisi setviä, mutta tuolla on niin semmonen älyttön keli kyllä nyt, että mä en viitti minkään muutaman mutterin takia pari tuntia siellä kyykkäile missään lumihangessa. Niin sitten tähän pitäisi nyt alkaa joku päivä alkaa siivoille että vessaa niin kuin tässä pikkuhiljaa, että täällähän ihan kauhituksen kaappaus on menossa. Että katsotaan nyt miten tää edistyy, että mä nyt koitan, jos mä nyt löydän, tai mun itse asiassa pitäisi tulla lahjoituksena, jos jossain vaiheessa pitäisi tämmöstä asennuskourua pitäisi tulla uppoasennuksiin. Ihan tollasii justiinsa noihin RJ45 rasioihin ja esimerkiksi tossa on niitten pohjia ja pistorasioihin ja ihan nyt mihinkä sitten vaan niin mä en oikein tiedä mihinkä mä laittasin, mutta että jos sellainen tietty pätkä olisi, niin sais laitettua tohon niinku, tossa menee kaksi puuta kumminkin, niin siihen väliin, että niin en tiedä, mutta katsotaan nyt sitten, että mikä tilanne mahtaa olla. Otetaan toi murmeli sisään tuolta. Tuli murmeli sisään. Täällä on Miuku sulle kahvia, otatko? Häh? Otatko Miuku kahvia, otatko? Joo, sellaista. Otetaan me tosta vähän maitua ja... Tänään pitäisi alkaa vähän lähetyksestä valmista. Hei tossa oli... Kauheita kun tuli täyteen, täytyy vähän juoda pois. Kattokaa nyt! Siellä on talvi. Joku ajoi itse asiassa kolarin tuossa äskettäin. Tai ei kolarin, vaan... Joku ajoi tuossa tätä penkkaan. Tän vaunun, tai ton tien, mikä tuossa menee. Tuonne toiselle puolelle, tonne johki. Täällä on ihan tämmönen luminen meininki. Ihan kauheeta oikeesti. Siihen loppu vapaus. Joo, eihän toi nyt takatalvekskaan. Ihmiset on ihmetelleet sitä, että eihän tämä nyt mikään takatalvi ole, kun nythän on oikeasti talvi, kevät-talvi vasta, että eihän niin kuin mikään takatalvi ole alkanutkaan, koska eihän nyt oikeasti niin, kevät-talvihan nyt oikeastikin mennä. Lunta tulee lisää parhailla, koko päivän on tullut oikeastaan aamusta asti ja sellaista, että tossa on nyt sitten aurinkopaneeli toimii, mä en ole vielä hyödyntänyt sitä virtaa 19 volttia amperimmästä, enkä vateista tiedä mitään, mutta katsotaan nyt sitten täytyy mittailla. Siellä on semmonen relepoksi, mikä poksuttaa, naksuttaa yksinään, niin mä en tiedä millä sen sai hiljaiseksi, koska se ei meinaa millään lakata, niin mä en viitti semmoista kuunnella ainakaan täällä sisällä, koska se naksaa niin kovempi kuin joku kellolyönti tai tällainen, niin sellaista, että ihan jees meininki tosiaan. Mä mietin tossa, että täytyy varmaan alkaa. Lähiaikoina tulee ostettua joko tämmönen yhdenlevy hella, tai sitten tulee ostettua vohvelirauta, niin saadaan teille vähän ruokavideoita sitten. Mä mietin, että varmaan tossa olisi tarkoituksena, että nyt lähiaikana ostaisi semmosen yhdenlevyn hellan, niin saisi tehtyä kaikkia keittovideoita sun muita, jos hernekeittoa tai muuta tekee. Tai ihan jotain tämmösiä oikeesti niin omia kokkaushommeleita. Tietysti kaikki varmaan maailman ruoat on jo syöty ja käytetty, mutta että aina niitä voi keksiä kumminkin lisää, missä niinku mennään, että eihän siinä niinku mitään, että mitä kissa? Häh? Aletaanko joku säätämään? Aletaan säätämään vähän se juo. Aletaan säätämään, kato, ota tuolta
muutaman tota niin... Tässä näette, kun kissa menee kohti taivasta. Sinne montaa minuuttia menettää sekuntia, kun fonkasee tosta niinku taivas ilmoihin. Häh? Siinä ei montaa miukun sekuntia mene, kun sit kohta vonkastaa, vai mitä? Fonkastaan, kun sitä kohti ylös. Yläilmoihin tänne, kato. Sinne vonkastaa. Niin. Kyllä, kyllä, et sellaista. Semmoista meininkiä tänä keskiviikkona. Ei oikeastaan mitään ihmeellistä. Tässä miukun kanssa ihmetellään ja näin poispäin. Ja... Huomaatteko, ei me muuten mene tietokoneenkaan päältä. Ihan fiksu kissa, että... Ei siinä mitään. Jatketaan tässä. Ei oikeastaan ei mitään erikoista. Mä en tiedä, jotain järkevää tästä täytyy alkaa nyt kehittelemään sitten, mutta mä en tiedä oikein tiedä mitä. Täytyy katsoa, että joko siivoilee, taikka toi vessan siivous olisi yksi sellainen projekti, mutta mulla ei hyllyjä siihen ei ole, niin mä oikein saa alkamaan sitä, koska siinä ei mitään järkeä alkaa, kun noinkin on pinottu päällekkäin, koska hyllyjä ei ole. Että mä sen kerran siivosin ja se samaan kuntoon se tuli, koska se meni silloin levitä tänne käytävälle. Niin, sellaista. Tai sitten joko asentaa tohon tota Sony Vegasin trial-versiota tohon toiseen koneeseen. Katsotaan nyt sitten mitä kehittelee. Tuntuu, että siinäkin jotain se valittaa jostain. Mä en tiedä mistä se valittaa. Niin kattellaanhan tota, mutta että jatketaan tässä näihin kahvin tuoksuisiin tunnelmiin tällä kertaa.